Tässä nyt on semmoinen pieni esimerkki tästä tämä filmin käytöstä, kuinka tätä käytetään. Ja nyt on minä tehnyt tämmöisen pienen mallin tähän. Ihan leikannut vaan tuolta TV-lehdestä kaksi tällaista kuvaa ja aion laittaa nämä tähän yhteen, nämä kuvat samalle johonkin laukkuun tai muuta, mihin nyt vaan. Tämä on vaan semmoinen malli. Ja nämä on eri sivuilta ja muuta, mutta mä haluaisin saada ne yhteen, niin mä oon laittanut ne tällä lailla vierettäin. Sitten mä oon laittanut tämän ritilän tähän päälle ja asetellut ne niin, että niistä tulee tuo, ettei ne saumat mene näihin silmiin eikä suuhun, koska silloin se muuttaa aika paljon, se muuttaa ilmettä tällä lailla. Ja sitten oon liimannut ne tässä näin, mä oon liimannut ne palat yhteen. Ja nyt sitten, niin tästä pitäisi saada tämä tänne toiselle puolelle, siis näin, oikealle kohdalle. Ja sitten tulee tämä, että saadaan tämä ruudukko sinne taustalle. Niin siinä tulee nyt sitten tuo pieni pätkä tuolta parvekkeelta, kun mä laitan sitä siinä ikkunalasin päälle. Ohjeessa lukee, että hän täytyy tehdä semmoinen valolaatikko, laatikko minne lasi päällä ja valo sisään. Mutta mä oon keksinyt tällaisen jutun, ei tähän mitään valolaatikoita tarvii laittaa. Kun tämä kuva on, tämä paikka on löytynyt tästä, mihin tämä tehdään, niin mä laitan sen tuohon ikkunalasiin näin vaan. Noin. Ja tästähän se näkyy, mä en tiedä, ei se siinä kuvassa tietysti näy, mutta tää näkyy tää ruudukko, niin se tulee lyö täältä läpi, tämän kuvan läpi. Ja sen jälkeen se on siinä paikallaan, kun mä tiedän mihin nämä ristit tulee, on kattonut sen jo niinku valmiiksi noin. Laitan vaan tästä kiinni, tää on näin helppo saada sit tähän niinku kohdalle. Oho, sinne meni vähän tukahan päälle, täytyy ottaa pois tosta. Mä otan sen pois, noin. Ja nyt tää sitten kopioidaan vaan niin tuota kolmena tai neljänä kappaleena kuinka haluaa. Niin silloin siihen tulee toi ruudukko mukaan. Että on hyvin helppo tehdä kirkkaalla ilmalla, niin se onnistuu oikein kivasti. Voi laittaa, jos on sellainen lasipöytäkin, esimerkiksi se lasipöydän alle voi laittaa niin lampun sinne ja niin sinne lasipöydällä asettaa tämän paikan. Ja silloin tämä näin kauniisti tulee tuosta, noin viivat. Tulee kauniit ilmeet, kasvot, ei ne suu eikä silmät, nehän on ne tärkeimmät siinä. Ja tässä on nyt pieni pala tätä tulosta, minkä näköinen siitä tulee, kun se sitten punotaan. Tämä ei ole vielä liian, kun sitä käytetään minnekään, niin se on laitettu noin vaan teipillä takaan kiinni siihen. Se menee roskikseen, se on mallikappale. Tässä on nyt työn alla tämmöinen isohkonpuoleinen sydämen muotoinen kori, missä lukee I love Suomi ja paljon sydämiä, Suomi sydämessä. Suomi aina sydämessä, niin. Sillä teemalla se menee sinne meidän 100-vuotisjuhliin täällä Kööpenhaminassa. Se täytyy olla vähän sellainen aika virallinen arpajaiskori ja tuohon tulee tuo kansi. Ja se kansi tulee saman kokoinen kuin tässä on tämä pohjakin. Ja nyt tähän, sehän punotaan näin, tämä pohja näin vinkkeliin. Siihen voi olla aika vaikeaa saada tätä muuten kuin laittamalla tämän ritilän. Tästä saa hyvän, kun tekee tämän, laittaa tämän ruudukon tähän päälle. Ja sitten tämän monista, tai tulostaa tämän. Kopioi se on. Kopiokoneeseen vaan nämä ruudukot.
Mutta tästä kun punoo tähän suuntaan, niin tässä näkee ihan tarkkaan ne palat siitä. Se on hyvä sellainen malli. Siinä on sama juttu, että täällä näkee hyvin tämän, mihin tämä laitetaan. Keskelle se tulee keskelle ja siihen tulee tuota nämä. Että tässä on tämä ulko on aivan kaikki avainsana tällaisessa työssä. Noin. Ja tämä laitetaan sitten samalla lailla, kun se laitettiin se toinenkin kuva, niin tähän näin. Ja viedään se tuonne ikkunaan, mutta tähän se on helpompi laittaa, kun siinä menee pystysuoraan ja vaakasuoraan. Näin nämä vihjat. Mutta kuitenkin niin tämä on tällä systeemillä. Saa kuvan keskelle. Saa tehtyä helposti tämän. Tästä punotaan näin päin ja sitten käännetään näin päin. Siihen ne palat. Siinä tulee irtopalojakin vielä ja kaikkia muuta. Että siinä täytyy olla paljon näitä apua tässä. Ja tässä työssä tämä filmi on justiin oikein. Tätä ei ole vielä päätetty, mikä tähän tulee kanteen, että tulisiko siihen sitten Suomen leijona vai mikä tähän tulisi sitten. Tämä ei voisi tulla ehkä Suomen leijonakin tähän. Siihen kanteen. Et tässä on niitä mahdollisuuksia ja näitä on vielä paljon enemmän näitä mahdollisuuksia käyttää tätä filmiä. Ja se helpottaa paljon tämän tyyppistä työtä, tätä suunnittelutyötä. Ja siinä on helppo näkee tämän, että kuva näkee jo heti, että no joo, se sattuu keskelle, mä teen niin ja niin monta ennen kuin alkaa punomaankaan mitään. Niin voi suunnitella jotain, että tekeekö noilla parillisella luvulla. Tässä on parillisella luvulla tämä näin. Noin. Vai tekee parittomilla tai kuinka laittaa se, että se tulee siihen kauniisti. Eikä tässä tarvi muuta oikeastaan työkalua. Siinä oli siinä hänen ohjeessa oli niin paljon niitä kaikkia apuvälineitä lisäksi. Tuo lasilaatikko, niin se menee ikkunalasissa ja nämä menee aivan tässä näin teipillä. Niin, tämä tästä. Hei!